Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Nyt on sitten jo seuraava tavoite maalialueelle. Slätkuvio Adam Connett ja Brandon Connetten heitosta oli jälleen kerran. Connette Connection tuottaa 6 pistettä. Adam Connetten tämän kauden 18. heittopeli touchdown. Slätkuvio eli jälleen yksi vastaan yksi tilanne. Siinä on puolustaja sen sekunnin murto-osan verran. Se on Lahikainen, joka on etunenässä tukimies, joka ei ole ehkä sitten omimmillaan pelaamassa tämmöistä vikkelää laitakkaa vastaan, mutta hän on sen pienen hetken lonkka levossa liian pitkään ja siinä vaiheessa Slätkuvio aukeaa. Juuri näin, toi vaikea puolustettava missä tahansa sarjassa tommonen kuvio, kun laitahyökkääjällä on tieto siitä, että mihin heitto halutaan, ja hän sinne asettaa itsensä pallon ja puolustajan väliin. Nyt menee sitten Ville Ronnun lisäpistepotku haarukoista ohitse, joten siitä ei Roosters lisäpistettä saa, vaan tilanne on 13-0. Onko nyt sitten vielä mietin, että onko Kim Saarijärvellä sitten mahdollisesti jotain sellaista vaivaa, joka estää hänen potkaisemisensa tällä kaudella tai tässä ottelussa. 13-0. Roosters vienyt molemmat hyökkäysvuorot pohjiin. Ensimmäiseksi maali teki Karri Pajarinen ja tuoreemman teki Adam Connett. Tässä nähdään vielä tuo tuoreen maalipelin syntyminen. Ja Butchers kun haluaa blitzata, haluaa rakentaa paineen kautta, niin silloin takapuolustajat tietävät, että heillä on taisteluita yksi vastaan yksi tuolla omilla saarillaan. Ja tässä nähdään vielä tuo potku ja sivustahan se ohitse painuu.